Moi tyypit. Mä koitan tänään päästä 100 leveliin tällä puhelimella. Niin. Joo. Se on vaan mun haaste päästä siihen. Onko se nähdä tyypit? Toinen tehtävän täältä. Nähdään kohta. Mä menen muumaan paikkaan, niin nähdään kohta. Mä sittenkaan oikein halua päästä siihen 100 leveliksi, niin muutenkin tulee kestää niin kauan, niin mä tänne varmaan pääsen tänne 20 leveliin. Nyt mä pääsin 10 leveliin, niin voitte katsoa sillä aikaa, kun mä pääsen 5 leveliin. Tuolla on tyyppi, joka lentää flameilla. Joo. On häftä, kun mä pääsen koneesta. Moi tyypit, mä nytten vahingossa pääsin 5 leveliin, mutta mä silti voin mennä tappaa niitä gorilloja nytten. Niin sillä aikaan mä vaan kuvaan tämän vaikka tämän videon loppuun sitten, kun mä oon 17 leveli. Nähdään kohta. Tai sitten mä varmaan kuvaan siihen, kun mä oon 25 leveli. Koska silloin mä saan sen Gorilla-King tehtävän. Mä sittenkin oli vähän väärin, koska mä en sittenkään saa sitä 25 leveliä. Mä sain sen silloin, kun mä olin 20 leveliä, niin te voitte nähdä, kun mä tapain sen Gorilla-King tyypin. Niin nähdään kohta, kun mä oon ottanut sen tehtävän. No niin, mä sain sen tehtävän nyt, niin mä aloin tappaa sitä Gorilla-Kingia. Jes, mä tein sen tehtävän.